Tervetuloa uuden videon pariin ja tällä kertaa käsittelemme jakso numero 4, eli tervetuloa Hattivattien saarelle. Mulla on tämän jakson kohdalla semmonen jännä juttu, että tää jakso on tavallaan tän normaaliversion pilattu multa, koska mä oon nähnyt tästä erään tosi hauskan STPn ja aina kun mä katson tätä jaksoa, niin mä myös mielessäni näen ne STP-kohdat tästä kyseisestä jaksosta. Joten mä en pysty enää tästä oikein nauttimaan niin kuin, miten tästä pitäisi nauttia. Mutta kuitenkin tää on yhtiä parhaimpia jaksoja ikinä. Ja varsinkin Hemuli pääsee tässä niin kuin loistamaan kunnolla. Tää jakso alkaa siitä, kun muumiperhe on lähdössä matkaan, he pakkaavat, mamma on pakannut ihan helvetisti kamaa mukaan ja siinä sitten kiistellään, että jos on liikaa pakattu, niin onko se sitten enää niin seikkailu. Mutta mamma sitten tähän sanoo, että seikkailukin tai retkeilykin voi olla mukavaa, että aina voi mukavuuksia ottaa mukaan. Ainakaan yhtiä asioita heidän ei tarvitse pakata, nimittäin vaatteita. Ja vaihtovaatteita sun muita, että hyvä juttu niiden osalta. Ja tyyli joku pikkumyynuskomukkonen ja Hemulikin, niin ne käyttää aina samoja vaatteita päivästä toiseen. Mä en edes tiedä, pitääks ne jotain pyykkipäiviä. Mä luulis, että pitäis. No ja ei kannata ruveta ajattelemaan niin pitkälle. Mut joo, viime jaksossa puhuin tästä Nipsun, tästä meripelosta. Ja tässä se sai vähän uutta käännettä, sillä aluksi Nipsu oli kyllä lähössä niin kuin mukaan, mutta sitten kun tämä vene niin kuin upposi tai meni tosi syvälle veteen sen kaikkien näiden tyyppien painosta, niin hän sitten epäili, että hän ei välttämättä mahdu kyytiin, tai että jos hän vielä hyppäisi sinne veneeseen, niin sitten hän olisi niin kuin viimeinen naula arkkuun, että se kaatuisi, se uppoisi se vene sitten kokonaan. Ja Nipsu ei vissiin käytännössä pelkää nimenomaan vettä, vaan se pelkää niin kuin kenties laivan, jos laivalle käy jotain, niin kuin jos ollaan jossain kaukana merellä, niin hän ehkä kenties pelkää sitä. Ja että virta veisi hänet mukana ja kaikkia tämmöisiä asioita. Että se, jos hän on jossain niinku vaan pelkästään rantavedessä, niin se ilmeisesti pelota. Ja tämmöiset muut asiat. Ja tietenkin niinku tää meripelko tulee nimenomaan niinku tästä, että hän ei ole kovin hyvä uimari omien sanojensa mukaan. Hän ilmeisesti osaa jotenkuten pysyä pinnalla ja jotenkuten niin kuin polskutella tai jotain vastaavaa, mutta ei niin kuin ilmeisesti ole kauhean niin kuin taitava. Näin mä uskoisin. No, joka tapauksessa he lähtevät merelle. Siinä on hauskoja. Yksi parhaimpia kohtia on, missä Hemuli valittelee siellä vedessä, että minä en löydä kasvia, kun olen tässä veneessä. Ja myy sitten sanoo, että heitä ankkuri meteen ja rupeaa kalastelemaan merilevää. Aivan loistava niin kuin meininkiä. Ja mua nauratti niin ne kohdat, mitkä mä muistin STP:stä, kuten kun pappa sanoo, Muikkunen, ota airot, niin STP:ssä se sanoo, Muikkunen, ota mela! Ja tämmösiä tyhmiä juttuja. Niin. Ja tuo tähän jaksonsa periaatteessa oman lisänsä, kun muistaa tämän jakson tavallaan kaksi eri puolta. Että se on aika jännä. Mut joo, sitten tää niinku jakso virallisesti alkaa, kun ne päätyy tänne Hattivattien saarelle. Ja tää on ensimmäinen jakso, missä niin kuin päästään näkemään, kuinka oikeasti paljon asioita Nuuskamukkunen tietää. Ja kuinka paljon se on nähnyt enemmän maailmaa kuin kukaan muu näistä muumiperheen
jäsenistä. Vaikka Muumipapallakin on oma niinku tämmönen seikkailija niinku nuoruutensa, niin silti Muihkunen on ilmeisesti nähnyt paljon enemmän asioita, koska aina kun tulee joku uusi asia vastaan Muumiperheelle, niin ne näkee sen ekaa kertaa ja Muihkunen rupeaa selittää sitä, että ahaa, se ja se. Välttämättä Muihkunen ei ole nähnyt itse näitä asioita, kuten hattivatteja. Se on voinut nähdä hattivatit tai sitten se on kuullut hattivateista. Mut joo, any case, se selviää nyt niinku nuuskamuikkuisesti tässä jaksossa kaikkein parhaiten. Hemuli pääsee kunnolla loistamaan ilmapuntarin kaa. Nimittäin hattivatit piirittää Hemulin ja kun nämä hattivatit luulee, että Hemuli yrittää varastaa tämän ilmapuntarin, niin Hemuli on siellä tangossa tai salos, mikä hemmetti se nyt on, niin se on siellä silleen, että sanon Nuuskamuikkunen niille, että en aikonut varastaa. Mut sitten kun se pääsee sieltä alas ja hattivatit on lähtenyt, niin se käytännössä varastaa sen. Tyyli kostoksi tätä nyt piiritettiin tai jotain, en mä tiedä. Mutta tosi niinku hauska juttu. Varsinkin kun se vielä itse toteaa, että tää on varmaan rikki. Ja sitten se päättää viedä sen. Miksi se sen vielä enemmän veisi silloin, jos se toteaa sen itse rikkinäiseksi? Tosi outoa. En yhtään tiedä. Mut joo. Sitten kun hattivateista on päästy eroon, niin mennään kahvittelemaan ja vähän ruokailemaan. Ja siinä tulee hyvä hetki, missä mummipappa on silleen Hemulille, että taitaa olla toi ilmapuntari sittenkin oikeassa. Katsokaa horisonttia. Ja se toimii niin alkuperäisellä ja sitten mä muistan tosi ihanasti sen STP-fiiliksen, missä papasta tehdään semmonen kunnon merikapteeni, mikä siinä sanoi. Ja sehän on vähän tässä jaksossa semmonen kapteeni, että mammakin antaa sille päätösvaltaa, että lähdetäänkö vai jäädäänkö. Ja pappa siinä sitten pitkään tutkiskeleekin, että kokeilee kielellään tuulta ja yrittää niinku mielessään päätellä, että onko kannattavaa lähteä vai kannattavaa mieluummin jäädä. Mut joo, sitten päätetään jäädä ja ruvetaan niinku viemään venettä tänne hiekalle, nostetaan se pitkälle saarelle ja sitten Muumipappa pyytää Hemulia sitomaan se, mutta eihän Hemuli tee sitäkään. Siis se innostuu uudesta kasvista niin paljon, että se heittää sen köyden vaan menemään ja unohtaa sen saman tein. Että sekin on niin läppäkohta, että siinä olisi voinut oikeasti käydä todella hassusti. Ja tää onkin ensimmäinen muumijakso, mikä jättää cliffhanger. Mikä on mun mielestä hauskaa niin kun, ja jättää semmoisen kysymyksen. Totta kai ei se vene voi niin kun lähteä menemään. Tai periaatteessa voisi, ja sitten niiden pitäisi keksiä joku uusi keino päästä tuot saaret pois. Mutta joo, kyllä se jättää semmoisen pienen niin kun, kutkuttavan jännityksen, että jaa, mitenköhän käy. Mutta joo, tää on myös ensimmäinen niin kun, jakso, missä nähdään niin kun, että Muumipeikko ja Niiskuneiti on vähän enemmän kuin ystäviä, että niillä on tämmönen pieni niin kuin tyttöystävä, poikaystävä asetelma, missä Niiskuneiti pelästyy ukkosen ääntä ja salamointia ja ottaa sitten kiinni Muumipeikosta ja Muumipeikko sitten sanoo, että älä pelkää, minä suojelen sinua ja tämmöstä, että tää on ensimmäinen kerta, kun niiden välillä näkyy tämmöstä tyttöystävä-poikaystävä-meininkiä. Mutta tää on, siis mä oon aina tykännyt tästä jaksosta. Tässä on aivan loistavia repliikkejä, kuten Hemuli siellä salossa huutelee, että käteni painavat ja sitten Nuuskamuikkunen on niin viisaana. Hattivatit ei näe tai kuule mitään, mutta heillä on erittäin herkkä tuntoaisti. Ja kaikkia vastaavia hienoja
repliikkejä. Että meitsi tykkää tästä ja tähän tuodaan heti paljon enemmän niinku, vaikka tässä ei virallisesti ole mitään semmoista niinku taikaa, mutta tässä on enemmän niinku semmoista satumaisuutta, mitä taikurihatussa, kun laitetaan kehiin tämmöiset mystiset hattivatit, josta myös paljastuu, että he keräävät niinku salamasta energiat, Nuuskamukkunen kertoo sen tässä jaksossa, kohtauksessa, missä Nuuskamukkunen on vähän fiilistelemässä myrskyä ja sitten kertoo siinä Mulpeikolle, että miksi hattivatit ovat täällä ja vähän niistä lisää infoa. Mut joo, mun mielestä ihan mainio jakso jälleen kerran. Ja kiva tämmönen kaksosainen episodi jälleen ja näitä tämmösiä 2-3 osasia episodeja on tässä alussa tosi paljon, kun näissä alkaa mennä semmosiksi niin kuin yksosasiksi episodeiksi sitten niin kuin enemmän tuolla loppupäässä. Et nää on legendaarisia nämä alkupään jaksot ehdottomasti. Mut ei siinä. Tääkin on jälleen niin kuin jokainen jakso on vähintään 5/5, mutta niinku koko sarja on 5/5. Mut joo. Jättäkää tykkäys, jos tykkäsit tämänkertaisesta muumihöpötyksestä. Tilatkaa kanava ja jättäkää kommentti, mitä mieltä te olette tästä jaksosta ja mitä muistikuvia teillä on tästä jäänyt. Ja me tapaamme jälleen seuraavan videon parissa, joten se on moro.